Rautio on vankan kokemuksen omaava kiintokalusteiden valmistaja ja jälleenmyyjä. Toimintamme perustuu saumattomaan yhteistyöhön, hyvään asiakaspalveluun sekä laadukkaisiin valmistusmateriaaleihin. Raaka-aineiden korkea kotimaisuusaste on meille tärkeä prioriteetti ja tuotteillemme on myönnetty avainlipputunnus. Nykyaikaisissa näyttelytiloissamme on esillä viimeisimmät keittiöt, liukuovikaapistot, WC- ja kylpyhuoneryhmät sekä muut kiintokalusten mallit. Ammattitaitoiset suunnittelijamme varmistavat asiakkaillemme yksilölliset, omiin tarpeisiin ja mieltymyksiin soveltuvat kalusteet. Modernit suunnitteluohjelmamme auttavat uusien kalustekokonaisuuksien visualisoinnissa jo suunnittelun alussa. Jokainen kaluste kasataan ja samalla tarkistetaan ennen tuotteen lähettämistä. Tarvittaessa tarjoamme myös laadukkaan asennuspalvelun ja rahoituksen asiakkaillemme. Tuotantotilojemme nykyaikaisilla koneilla saavutamme viimeistellyt, huippuluokan lopputuotteet. Pyrimme ekologisuuteen ja investointien avulla olemme merkittävästi vähentäneet tuotannossa syntyvän jätteen määrää. Perheyrityksemme panostaa henkilökunnan työssä viihtymiseen ja vapaa-ajan harrastusten tukemiseen. Tämä näkyy toiminnassamme ja tuotteissamme positiivisesti. Olemme vahva osaaja kalusteprojekteissa aina mittauksesta suunnitteluun ja valmistuksesta asennukseen saakka. Tervetuloa asiakkaaksemme! Rautio. Kalustaa unelmasi.